Haluatko tehdä arjestasi mahdollisimman ympäristöystävällisen ja terveellisen? Kemikaalien käyttöä on mahdollista vähentää tekemällä pieniä arjen valintoja. Itse käytän vain joutsenmerkittyjä pesu- ja puhdistusaineita. Ne ovat takuvarmasti ympäristöystävällisiä. Pölyjen pyyhintään riittää mainiosti mikrokuituliina ja puhdas vesi. Muoviastioita ei kannata laittaa mikroon, sillä niistä voi irrota kemikaaleja. Muoviset leikkuulaudat kannattaa vaihtaa puisiin tai keraamisiin. Itse käytän mahdollisimman vähän kosmetiikkaa ja tuoksuja. Käyttämäni kosmetiikka on pääsääntöisesti joutsenmerkittyä. Lasten suhteen olen erityisen tarkka. Lapset eivät tarvitse hajustettuja suihkukeelejä, saati hajuvesiä. Vaatteita valmistetaan paljon Aasian maissa. Kuljetusta varten vaatteet suojataan kemikaaleilla, jotteivät vaatteet homehtuisi tai rypistyisi. Kun ostan uuden vaatteen, pesen sen ennen käyttöä. Huuhteluainetta ei tarvita. Lastenhuoneessa lelujen määrä kannattaa pitää maltillisena. Lelussa voi olla yllättävänkin paljon haitallisia kemikaaleja. Meillä popparit tehdään kattilassa. Mikropopparipusseissa on haitallisia aineita. Muista myös välttää turhaa kuluttamista. Lisätietoa löydät netistä joutsenmerkki.fi.